No niin, eli nyt kun nämä järjestellään nämä kappaleet oikeaan järjestykseen, niin värittää kappaleen, painaa Ctrl C-tä, ja sitten esim. Tomma haluaa ensimmäiseksi, niin menee tuohon väliin, painaa Ctrl V-tä, ja sitten varmistaa, että nuo välit pysyy samana. Sitten se voi kumittaa ton kappaleen tosta. Mä teen tän nopeasti tässä välissä ja laitan videon paussille. Sitten tässä käskettiin tavuuttaa, niin laitan tosta tavuutus. Sitten seuraavana käskettiin tasaa oikea ja vasen reuna, eli sitten tosta aloituskohtaa ja tästä kohdasta väritetään toi ekana ja sitten noin. Sitten otsikoiden fontti koko on 16, eli tosta. Mä nyt näytän vaan yhden kerralla ja muokkaa loput sitten. Sitten kursivoidaan tosta. Ja sitten alleviivataan tosta. Noin. Tuolta tallennan nimellä. Sitten toi tosta tallenna.